Tervetuloa Tuulasin netti-tvn pariin. Jussi Saarinen, Audi A3:n kestotestiurakka on saatu päätökseen, niin miksi tämä Audi edes valittiin mukaan? No silloin viime vuoden kesällä sitä mietittiin, me voi jo Skoda Octavia ja Volkswagen Golf kestotestis, jotka perustuu samalle pohjalevylle kuin Audi A3. Me haluttiin silleen vähän siitä tämmöistä kokemuksia, että onko se erilainen kuin nämä perusperhemerkit. Mm. Tuoko se premium, pikkasen kalliimpi hinta, niin oikeasti jotain semmoista fiilistä, laatuvaikutelmaa, hienoutta, vaan onko kyse vaan imagon lisästä. Joo. No miten tämä vuosi meni sitten? No se oli se vastaus oikeastaan siinä sitten tuli aika pian, että kyllä se tarjosi semmoista harmonista ajokokemusta ja viimeistely laadun tuntua. Ja meidän yksilö ainakin oli semmoinen vielä täysin viaton, että olisiko Toyotan tekemällä auto voisi ajanut, että siinä ei ollut käytännössä yhtään vikaa. Ja. Moottori miellytti ihan älyttömästi. Siinä on todella pitkät välitykset. Esimerkiksi kolmosella käyttöalue on 20 tuonne pitkälle Suomen nopeusrajoitusten tuolle puolelle. Käyttöliittymä keskikonsolissa, se mitä ohjataan soitinta ja puhelinta ja näin, niin on ihan esimerkillisen hyvä. Et se voittaa nämä tämmöiset modernit kosketusnäytöt niin kuin ihan 6-0, että sä teet tälleen näppäin tuntumaan näin ja katsot tietä. Sun ei tarvitse laskea tiestä katsetta, mikä parantaa turvallisuutta aika hyvin. Joo. No tuossa testin aloituspäivänä sattui aika hauska tilanne. Joo. Mitä ihmettä oikein tapahtui? No siinä oli vähän silleen, että oli ehkä 50 kilsaa ajettu sillä autoa, se ihan uusi ja haettu just maahantuojalta ja tälleen. Ja mitattu renkaiden urasyvyydet ja tehty aukotankkaus, kytketty tuntimittari, mikä laskee meille keskinopeuden ja kaikki tämmöinen testialoitusproseduuri. Sitten mä ajoin eräseen paikkaan, mä parkkiin semmoiselle alaspäin viettävälle parkkipaikalle, kun merenranta ja tälleen siinä edessä. Ja mua jaukka jarrupoukin, mä sammutin moottorin. Audi A3:n jarrutehostimesta lähtee niin kuin heti paineet pois. Yleensähän siinä autossa on pikkasen sitä jarrupoliin tuntumaan. Tämä meni täysin kiveksi heti. Vaikka mulla on jalka jarrulla, niin se auto lähti valuun sinne merenlahteen. Mä otin jotain tavaraa siitä niin kuin etupenkiltä ja huomattiin, nyt stop. Sen jälkeen mä oon tuli rutiiniksi kytkiä tämä sähköinen seisontajarru päälle. Monessa autossa se menee itsestään päälle, että tämä Audikin saattaisi olla hyvä harkita sitä. Että se aina pysähdyttäessä kytkeytyy ja liikkeellä lähdös lähtee pois. Poishan se lähtee nyt, mutta tämmöinen, mutta onneksi kestotesti ei päättynyt 50 kilometrin jälkeen niin mereen. Lue Audi A3 kestotestin loppuraportti Tuulasin numerosta 14.